Hei, olen Mikaela Nylander, neljännen kauden kansanedustaja Uudeltamaalta. Elän kaksikielisessä yrittäjäperheessä, johon kuuluu kolme poikaa. He pelaavat kaikki käsipalloa. Uskon vahvasti suomalaisen yhteiskuntaan, johon kuuluu kiinteästi hyvä koulutus kaikenikäisille, kaikilla koulutusasteilla. Mielenterveysongelmat vievät aivan liikaa resursseja sekä henkilöiltä että suomalaiselta yhteiskunnalta. Voimme ennaltaehkäistä niitä ja niin tulemmekin tekemään seuraavalla eduskuntakaudella. Työmarkkinat tarvitsevat paljon uudistuksia, jotta meillä on työmarkkinat, jotka toimivat, jotka houkuttelevat ja jotta ihmiset haluavat ja jaksavat tehdä töitä. Uskon vahvasti yhteiskuntaan, jossa voidaan sekä onnistua että epäonnistua.